Hyvä yleisö! Tervetuloa kelkkamessuille Aurora Powertrainsin uusien tuotteiden lanseeraukseen. Mä olen Matti Outiniemi, yhtiön toimitusjohtaja ja yksi perustajista. Moottorikelkkailun sähköistä muutosta ei tarvi enää odottaa. 5 vuotta sitten esittelimme ensimmäisen konversiosähkökelkkamme, joka pohjaa polttiskelkan runkoratkaisuun. Hyvä yleisö! Tässä on E-Sled Aurora. E-Sled Aurora on usean vuoden kovan tuotekehityksen tulos. Olemme hyödyntäneet tuotekehityskelkoilla ajetut 100 000 kilometrit ja 1000 asiakaskokemukset sen kehitystyössä. Auroran toimintasäde on 100 kilometriä isoimmalla 21 kilowattitunnin akustolla. Kelkan paino on vain 270 kiloa. Ja pienimmällä 7 kilowattitunnin akustolla paino on vain 200 kiloa. Sähkökelkan huippunopeus on 120 kilometriä tunnissa. Sähkökelkan ominaisuudet ovat säädettävissä ohjelmallisesti. Kiitos!